Kasvin ravinteet ovat veden ja hiilen ohella elintarvikeketjun keskeisimpiä ruokaketjussa kiertäviä aineita. Tällä videolla havainnollistetaan kasvinravinteiden matkaa pellolta elintarvikeketjun kautta ihmisten ruokapöytään ja niiden paluuta takaisin peltoon kasvien ravinnoksi. Kasvit tarvitsevat kasvaakseen 17 alkuainetta, joista 16 ne ottavat juurillaan veden mukana maasta. Hiilen kasvi ottaa ympäröivän ilman hiilidioksidista. Kasvi hajottaa hiilidioksidin yhteyttämisprosessissa hapeksi ja hiileksi, käyttää hiilen oman rakennusaineen vaihduntaansa ja vapauttaa hapen ilmakehään. Typpi on keskeisin kasvin ravinne. Sen kasvi ottaa maasta ammonium- tai nitraattityppänä, joka on peräisin lannoitteesta tai eloperäisen aineen hajoamistuotteesta. Lisäksi on olemassa kasveja, jotka kykenevät sitomaan ilmakehän typpeä yhteistyössä typen sitoja bakteerien kanssa. Maanviljelijät lisäävät kasvinravinteita peltoon korvatakseen sadon mukana pois viedyt ravinteet. Jos niin ei tehdä, maa köyhtyy ja sen kasvukunto heikkenee. Suurin osa kasvien kasvamiseensa käyttämistä ravinteista palaa takaisin peltoon karjan lannan mukana. Noin 70% Suomen pelloilla kasvatettavista kasveista käytetään eläinten rehuksi. Siksi suurin osa ravinteista kiertää maatilan sisällä ja lannan käsittely onkin keskeinen tapa kierrättää kasvinravinteita elintarvikeketjussa. Taulukko 1. Jos lannan käsittelyketjuun kuuluu biokaasutus, kasvimassasta saadaan talteen myös uusiutuvaa energiaa. Kaikki lannan ja lannoitteiden ravinteet eivät kuitenkaan päädy kasvituotteeksi. Ravinteita huuhtoutuu pelloilta valumavesien mukana vesistöihin. Typestä osa haihtuu ammoniakkina, typpioksiduulina tai muina kaasumaisina yhdisteinä ilmaan. Lannan huolellinen käsittely ja tehokkaaseen ravinteiden käyttöön tähtävä viljely ovat keinoja vähentää elintarvikeketjusta pois karkaavia kasviravinteita. Kasvien tehokas ravinteiden otto vähentää päästöjen riskiä, kun maahan jää sadonkorjuun jälkeen vähän ravinteita, niitä on silloin vähän huuhtoutumaan. Tutkimusta huuhtoutuvan määrän pienentämiseksi tehdään koko ajan. Maatilalta kasviravinteet kuljetetaan kasvi- ja eläintuotteiden mukana jatkojalostukseen ja elintarviketeollisuuteen. Sieltä kasvinravinteet matkaavat ravitsemuspalveluita tarjoaviin yrityksiin ja kauppojen hyllyille vilja-, kasvis-, maito- ja lihatuotteina. Hedelmät ovat hyvä esimerkki valtakunnan rajan ylittävistä kasviravinnen virrasta. Kaupasta ravinteet jatkavat matkaansa kuluttajien jääkaappeihin ja ruokapöytiin. Ruoan nauttimisen jälkeen osa ruoan ravinteista varastoituu ihmisten kudoksiin ja käyttämättä jääneet ravinteet poistuvat ulosteina viemäriin ja sieltä jäteveden puhdistamolle. Elintarvikkeiden valmistuksessa osia kasvien ja eläinten sisältämistä ravinteista poistuu sivuvirtoina, joita hyödynnetään muun muassa rehuina ja maanparannusaineina. Sivuvirtojen sisältämät ravinteet palaavat tällöin ketjussa askeleen tai kaksi taaksepäin, mutta jatkavat siitä taas kohti kuluttajaa. Luonnonvarakeskuksen tutkimuksen mukaan 20% syötäväksi valmistetusta ruoasta menee hukkaan. Hävikkiruoan määrän vähentäminen on tärkeää, koska se pienentää kasvinravinteiden kierrätyksen tarvetta, kun ruokaa tarvitsee tuottaa vähemmän. Hävikkiruoan hyötykäyttö, tarkka talteenotto ja hävikkiruoan sisältämien kasvinravinteiden palauttaminen takaisin peltoon vähentävät elintarvikeketjusta pois karkaavia kasvinravinteita. Nämä toimenpiteet pienentävät myös energian ja muiden panosten käyttöä maataloudessa, kuljetuksissa, elintarviketeollisuudessa ja kaupassa. Hävikkiruuan ja jäteveden puhdistamolle menevien jätösten sisältämät ravinteet ovat olleet näihin päiviin asti sivuvirtoja, joiden ravinteita on palautunut alkutuotantoon vain vähän. Jätevesilietteen käyttöä elintarviketuotantoon ovat vaikeuttaneet lietteiden sisältämät haitta-aineet sekä osittain väärät pelot ja mielikuvat jätevesilietteellä lannoitettujen kasvien soveltumattomuudesta elintarvikkeiksi. Biojätteen lajittelu syntyi paikallaan biojätteen erilliskeräys ja kielto viedä biojätettä kaatopaikalle vuoden 2016 alusta lähtien ovat edistäneet biojätteen hyötykäyttöä. Energiayhtiö ST1 on kehittänyt järjestelmän, jossa biojätteen energia otetaan talteen ja ravinteet palautetaan takaisin peltoon.
Erilliskerätty biojäte kuljetetaan jäteautolla Karanojan jätteiden käsittelyn alueelle Hämeenlinnassa. Ensin jätteestä erotetaan pakkaukset. Sen jälkeen biomassa menee fermentoriin, jossa energiarikkaasta jätteestä valmistetaan etanolia liikennekäyttöön. Pakkausmateriaali kuljetetaan Riihimäelle Fortumin ongelmajätelaitokselle käytettäväksi energiantuotantoon. Etanolin valmistuksesta jäävä liete käytetään biokaasun tuotantoon ja siitä jäljelle jäävästä lietteestä valmistetaan kierrätyslannoitetta. Biojätteestä saadaan siis sähköä, kaukolämpöä, liikennepolttoainetta ja biokaasua, ja biojätteen sisältämät ravinteet palautuvat näin takaisin peltoon. Me tehdään erilliskerätystä biojätteestä liikennekäyttöön soveltua bioetanolia plus sitten sähköä, kaukolämpöä ja lannoitetuotteita. Prosessihan menee niin, että meille tulee erilliskerätty biojäte tosiaankin niin jätekuljetusautoilla. Määrät on suurin piirtein noin 300 tonnia viikossa, vaihtelee päivien välillä. Puretaan se tuonne monttuun, jonka jälkeen on murska, jonka jälkeen otetaan metallit pois, mikä tarttuu magneettiin. Erotellaan muovi, pikkasen pestään sitä muovia, muovi menee energiakäyttöön ja sitten tämä kaikki muu etanolivalmistusprosessiin. Etanolin talteenotto tapahtuu ihan normaalisti tislaamalla ja sitten kaikki, mitä tislaamisesta jää jäljelle, menee biokaasulaitokselle, jossa sitten taas saadaan biokaasua, joka menee kaasumoottorille, tehdään sähköä ja kaukolämpöä ja sitten reaktorin pohjalta saadaan lannoitetuotteita, tulee kiinteitä, maanparannusainetta ja nestemäistä typpipitoista lannoitetta. Etanoli on meidän päätuote. Viime vuonna tehtiin pikkasen reilu 800 kuutiota 100-prosenttiseksi laskettua etanolia. Lannoitetuotteita tuli hiukan vajaa 4000 tonnia molempia. Sähkö- ja kaukolämpö suurin piirtein, se on noin 6 gigawattituntia vuodessa. Kierrätyslannoitteen käyttäminen on maanviljelijälle houkuttelevaa, kun lannoitteen vaikutus kasvien kasvuun on verrattavissa muiden lannoitteiden vaikutukseen, lannoitteen käsittely on vaivatonta ja kun lannoitteen hinta on kilpailukykyinen. Maanviljelijä Kalle Rönni Pälkäneeltä käyttää peltojensa lannoitukseen siipikarjan lantaa, kierrätyslannoitetta ja väkilannoitetta. Eli me ollaan Rönnvikin tilalla Pälkäneellä ja olen Kalle Rönni. Me viljellään semmoista noin 400 hehtaaria tässä Etelä-Pirkanmaan ja Kanta-Hämeen alueella. Siitä semmoinen noin 300 hehtaaria on vilja- ja öljykasveja. Sitten on erikoisviljelyä jonkun verran omaan tarpeeseen ja sitten on luonnonhoitonurmia. Eli me on käytetty maanparannuslannosta tuosta Hämeenlinnasta tänä vuonna noin 150 hehtaarille ja viime vuonna 100 hehtaarille. Eli me käsitellään tämä maanparannuslannosta samalla tavalla kuin meillä käsitellään kuivalantaa, eli pellolle valmiit aumat keväällä ennen levitystä, josta me sitten kuormataan se tarkkuuslevittimeen ja käsitellään kuin kuivalanta, eli mullataan 6 tunnin sisällä. Me ei nähdä siinä juurikaan eroa, että kumpaa me käytetään, joko sitä broilerin kuivikelantaa tai sitten sitä maanparannuslannosta. Ravinnesisällöt on hyvin samantyyppiset. Mä olen aika varma, että kiertolannoitteiden käyttö, mikäli siihen ei tehdä mitään poliittisia rajoitteita, niin se tulee kasvaan ja se on tulevaisuuden suunta, että niitä käytetään enemmän, niitä pitää käyttää. No, talouden puolesta niin on edullisempia käyttää kuin keinolannoitteet. Saadaan niitä orgaanisia aineita myöskin maaperään samalla. Me lasketaan sitä ihan suoraan siitä, että se on meille edullisempaa käyttää kuin ostettu lannoite suoraan. Siis kuivikelannat tai kiertolannoitteet, niin ne vaatii yhden ylimääräisen työvaiheen. Eli se pitää fyysisesti erikseen levittää ja mullata, kuormata, varastopaikat perustaa, hoitaa, verraten sitten siihen, että se olisi suoraan pussista laitettua keinolannoitetta, niin se on yksi ylimääräinen työvaihe. Siinä on enemmän työtä, maanparannusaineessa, kuivalannoissa on enemmän työtä, ne on hankalampia, käsitellään isompia volyymeja, mutta kyllä se vaan se tyyppikilön hinta on halvempi. Ei sitä mihinkään pääse.